No, tässä on tää mun kokeilu. Kun mä teen tällaisen, että nukkapintaa, mutta se on niin kuin täältä lähdöstä niin tämmönen kapea ja sit se levenee loimen levyiseksi. Niin mulle tää tyhjä tila, tää ei kuulu tähän teokseen. Niin tää on nyt ongelma, kun sitä täytyisi vähintäänkin tukea jollain pahvilla, jollain tikuilla, jollain mikä pitää kutakuinkin muotonsa. Niin mä nyt sitten ajattelin, että kun mä kokeilin tätä, että mulle on helpompaa, että mä kudon sen täyteen. Et sitten kun tää irrotetaan kangaspuista se valmis, niin nää irtoaa sitten toisistaan. Nää ei ole täällä oikeasti kiinni toisissaan. Niin se muoto pysyy paremmin ja mä saan sen pidettyä. Ja tää on nyt pellavaa, tää on semmonen oikea materiaali. Mä en raaskinut sitä silkkiä leikellä vielä. Ja tää näyttää nyt tällaiselta sekasotkulta. Mutta mä oon tyytyväinen. Näillä mennään.